Minun nimeni on Vesa Perkiö, olen Isostakyröstä ja toimin tällä hetkellä Ylistaron helluntaiseurakunnan yhtenä pastorina. Ja mun elämä on ollut sellaista, voi sanoa, hyvin tuiki tavallista suomalaista perhe-elämää. Noin syntymäkorissa isä ja äiti eivät sillä tavalla ole tunnustavia uskovia, mutta he eivät koskaan kieltäneet Jumalan olemassaoloa ja meidän perheessä oli tärkeää perusarvot, koti, uskonto ja isänmaa. Mutta meillä ei rukoiltu säännöllisesti eikä luettu Jumalan sanaa, mutta ei kielletty näitä arvoja, vaan ne olivat kuitenkin tärkeitä. Minäkin olin jo lapsena, sain kokea sitä, että Jumala oli kuitenkin elävä Jumala, koska monta kertaa, kun jotakin asioita ja ongelmia, niin sain rukouksessa pyytää Jumalalta apua ja Jumala auttoi asioissa. Nousi mieleen semmoinen tarina, kun oli niin pieni poika, että söin vielä tuttia. Ja mä koin sillä tavalla, että mun pitäisi päästä tutista eroon, koska oli jo ikää liiankin paljon. Ja minun tätini ja setäni on vähän teki kiusaa ja pilaa siitä, että poika syö tuttia, vaikka on ikää. Niin minä olin sanonut isälle ja äidille, että rukoillaan, että Jumala vapauttaa minut siitä tutista. Ja näin me teimme, rukoiltiin ja sen jälkeen kun oli rukoiltu, heitin tutin roskakoriin ja sanoin isälle ja äidille, että minä olen vapaa tästä. Eli se oli sitä lapsen uskoa ja olen kokenut sitä, että koko elämäni ajan Jumala tosiaan veti minua puoleensa Pyhän Hengen kautta ja kutsui minua Jeesuksen luokse monella tapaa. Ja niin kuin meidän uskoon tulo ja syntien anteeksiantamus, niin se on kokonaan Jumalan työ alusta loppuun. Ja Raamattu sanookin, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja toisessa kohtaa Raamatussa sanotaan, että Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Eli minunkin elämässäni Jumala todellakin teki työtä. Hän oli tehnyt kaiken valmiiksi lähettämällä oman poikansa ja Jumala kutsui Pyhän Hengen kautta tavalla jos toisella. Ja tosiaan lapsena koin jo Jumalan kutsua, mutta en ymmärtänyt pelastusta ottaa vastaan, koska ei ollut opetusta. Mutta sitten myöhemmin, kun menin rippikouluun, oli 15-vuotias, niin tämän rippikoulun jälkeen koin voimakkaasti Jumalan puheen, jossa Herra puhui henkensä kautta. Ja minä yksinkertaisesti, vaikka en tiennyt uskoon tulosta mitään, niin totesin rukouksessa Jumalalle, että Herra, jos sinä olet olemassa, ala vetämään minua pelastukseen ja puoleesi ja ala ohjaamaan minun elämääni. Ja näin tapahtui, vaikka en osannut sen kummin hahmottaa sen pelastumista enkä ymmärtänyt asioita, mutta annoin Jumalan luvan toimia elämässäni. Ja tällä tavalla meni nuoruus aikamin eteenpäin, eli normaalia nuoren elämää, mutta en koskaan ryypänyt, en poltellut, vaan harrasti hyviä asioita ja erilaisia urheilua ja partiotoimintaa ja kaikkea tällaista. Ja olin sitten tosiaan partiolaisten johtajana ja minulla oli tehtävänä kerran pitää partiolaisen eräänlainen iltahartaus ja mietin siihen materiaalia, mitä voisin tehdä ja puhua. Ja tuli voimakkaasti mieleen, että voisin soittaa jotakin hengellistä musiikkia, järjestää ikään kuin hengellisen levyraarin ja sitten voisimme keskustella niistä lauluista ja mitä ajatuksena synnyttää. Mutta en tuntenut yhtään uskovia, eikä minulla ole hengessä lauluja itsellä, mutta sitten selasin puhelinluetteloa ja löysin siellä paikallisen Isonkyrön helluntaiseurakunnan puhelinnumeron ja saarnaajan numeron. Ja koin, että minun täytyy soittaa hänelle ja kysyä, että onko hänellä tällaista hengellistä musiikkia. Ja soitin ja pastori pyysi käymässä, että kyllä löytyy, että tulee hakemaan. Ja meni hänen luokseen ja sain nämä musiikkikasetit. Ja eikä sen sen kuinka tapahtunut sillä kertaa. Ja pidin sitten tämän iltahartauden pojille. Ja siellä oli yksi laulu, jossa laulettiin, että on ovi, joka ohi usein kuljettiin. Ja ihmiset kolkutti tämän oven takana, mutta eivät löytäneet pelastusta. Tämä laulu jäi soimaan minun mielessäni ja ajattelin jälkeenpäin, että tosiaan onko se pelastus siellä helluntaiseurakunnassa vai mistä se löytyy. Ja kun meiltä näkyy suora yhteys tänne seurakuntaan Pellonpoikki, niin katsoin sinne päin. Ja tulin siihen tulokseen, että ei se varmaan sieltä se pelastus löydy.
No sitten tuli aika palauttaa nämä kasetit takaisin ja menin tämän kyseisen pastorin luokse ja kiitin lainasta. Hän kysyi yllättäen minulta, että ootko sä muuten uskovainen? En osannut vastata siihen mitään. Mietin itsekseni, että jos sanon, että olen, se ei ihan pidä paikkaansa. Ja jos sanon, että en, sekään ei tunnu hyvältä, niin joudun sanomaan, en tiedä. Tämä pastori sanoi minulle, että niin, tiesitkö, että Jumala on tehnyt kaiken valmiiksi sun puolesta ja Jesajan kirjassa sanotaan, että Jeesus on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahojen tekojemme tähden, rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi ja hänen haavansa kautta me olemme parantuneet. Ja hän kysyi, uskotko tämän? Ja minä sanoin, totta kai mä sen uskon, että jos se näin helppo on, niin totta kai minä uskon. Ja siinä hetkessä sain kokea uudessyntymisen ja pelastuksen ja syntien anteeksi antamuksen. Ja tästä aloin sitten eteenpäin, aloin lukemaan Raamattua, rukoilemaan systemaattisesti ja sieltä paljastui uusia asioita, kuten uskovien kaste. Ja koska minulla ei ole mitään ennakkokäsityksiä asioista, otin suoraan vastaan yksinkertaisesti se, mitä Jumalan sana puhuu ja päätin mennä uskovien kasteelle. Ja jälleen tutkin Raamattua ja luin, löysin sieltä totuuden Pyhän Hengen täyteydestä. Ja Raamattuhan sanoo, että kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani. Niin mulla oli sellainen ongelma, että jo kouluaikana oli hyvin arka esiintymään ja arka puhumaan. Ja jos koulussa pyydettiin vaikka puhumaan jotakin, niin tuntui, että kädet alkavat hikuamaan, enkä saanut sanaa suusta. Mutta tämän Pyhän Hengen kokemuksen jälkeen, kun sai täyttyä Pyhällä Hengellä tulella, koin voimakkaasti, kuinka sellainen pelko katosi ja sen jälkeen olen pystynyt palvelemaan Jumalaa ja ihmisiä ja julistamaan Jumalan sanaa ja esiintymään isommallekin yleisölle. Ja tämä Pyhän Hengen kaste tapahtui sillä tavalla yksinkertaisesti. Menin rukoiltavaksi ja minun puolestani rukoiltiin. Ja ensiksi ei tapahtunut yhtään mitään, mutta sitten menin uudestaan ja yhtäkkiä koin, kuinka Jumalan Pyhän Hengen persoona ja voima tuli minun ylleni kirjaimesti voimana niin kuin humaus taivaasta ja aloin puhumaan jollakin vieraalla kielellä ja tämä lahja jäi minulle ja siitä päivästä lähtien koin, että minulla on Jumalan voima ja rohkeus julistaa evankeliumin sanomaa. Myöhemmin sain sen kutsun evankeliumin työhön ja sain toteuttaa sitä kutsumusta, minkä Herra minulle antoi. Mutta tosiaan yksinkertaisesti uskontuloni oli alusta loppuun Jumalan työ. Hän oli tehnyt kaiken valmiiksi minun puolestani. Hän toteutti kaiken hyvän tahtonsa minun kohdalla ja sain olla vain sillä paikalla, että sain armosta vastaanottaa valmiin lahjan taivaasta. Ja todellakin voin kiittää tänä päivänä elävää Jumalaa siitä, että hän on ollut hyvä, hän on ollut uskollinen ja hän on tehnyt kaiken valmiiksi ja saa tänä päivänä elää yksin armosta ja uskosta Jeesukseen Kristukseen. Aamen.